Enkä tänne minä en jää. Odota. Älä lähde vielä. Minulla on ajatus. Sori. Olisikohan tauon paikka? Joo. Eiköhän tässä olla töitä jo paiskittukin. Mennään ton puun alle huilimaan. Ei tässä ole mitään järkeä. Turha sitä on istutella ja laittaa komeita puistoa, kun kaikki kuitenkin rikotaan. Joo, se on aina sama juttu. Porukat ei käsitä, että toiset yrittää rakentaa niille komeita puistoa. Puistot tarvitsevat oman hyvän haltijan. No niin, kyllä tarvitsevatkin. Hei, kuka ton sanoi? Sanoit sä Kalle? En mä oo mitään puhunut. No täällä on ketään muuta kuin me. Minä puhun. Ystäväsi puu. Tehän tiedätte, että me puut olemme eläviä. Me puhumme harvoin ihmisten kieltä, mutta nyt se on välttämätöntä. Keijut ovat kadonneet. He eivät enää kestäneet sotkemista ja roskaamista. Me puistot tarvitsemme apua. Me tarvitsemme hyvän haltijan. Sinut on valittu. Minäkö? Hyväksi haltijaksi. Minähän olen vain tavallinen puutarhuri. Kuka minua kuuntelisi ja uskoisi? Lapset, puhu ihmistaimille. He kyllä kuuntelevat. Heidän mielensä on avoin ja he voivat auttaa sinua. Saatte kyvyn kuulla puiden puhetta. Kun opitte ymmärtämään, saatte puiden ja kukkien keijutkin takaisin. Hei, ihan totta. En mä halua. Ei musta ole haltija-aineesta. Eihän vaan, Kalle. Ei. Mä en ymmärrä enää mistään mitään. Mistä nuo äänet tulee? Aikaa ei ole hukattavaksi ja sinut on valittu. Ajattele, mitä kaikkea voit tehdä puistojen hyväksi, kun saat ihmiset ajattelemaan ja ymmärtämään. Oikeastaan. Olisi se aika jännä olla haltija. Mitähän mä näyttäisin semmosissa haltijavaatteissa? Miten yksi tavallinen puu pystyisi muuttamaan minut haltijaksi? Oletko valmis? Olen. Nyt muutan sinut täti vihreäksi, puistojen hyväksi haltijaksi. Brrrrakadabram, brrr, ja pum! Miltä tuntuu? Tuntuuko miltään? Minua ainakin huimaisi. Hei, mitä tuolla oikein tapahtuu? Mennään kattoo.
minäkin mukaan. Kattokaa, siellä kasvaa puu päässä! Niin ja ruohoa! Kuka sä oikein olet? Ei mun tämmösiä vaatteita pitänyt saada. Nehän on ihan omituiset. Enkä mä saanut taikasauvaakaan. Hei, kuka sä oikein olet? Tuo puu puhui juuri äsken ja sanoi, että on korkea aika kertoa lapsille puistoista, puista ja kasvien elämästä ja niiden tärkeydestä ihmisille. Ja se muutti äsken Elinan haltijaksi vielä ilman sen lupaa. Se sanoi, että on kuulemma kiire. En usko, ei haltijata ole olemassa. Roosa! Puu lupasi, että tekin saatte joksikin aikaa kyvyn kuulla puiden puhetta. No niin, lapset. Mitä te haluaisitte minulta kuulla? Mitä ruokaa sä oikein syöt? Minä juon vettä ja ravintoaineita maasta juurillani ja imen auringon säteitä vihreillä lehdilläni. Niiden avulla teen itselleni ruokaa. Samalla lehteni antavat teille ihmisille puhdasta hengitysilmaa. Lehdillä me kasvit saamme talteen auringon voiman. Voi kun jännää! Jos haluaisitte kuulla tarinoita entisaikojen puistoista, niin voisitte mennä tapaamaan minun iso äitiäni. Hän on arvokas ja hieno tammirouva, joka on seissyt paikallaan jo satoja vuosia ja nähnyt siinä aikana paljon elämää. Kohdelkaa häntä kunnioittavasti. Miten me päästään sinne? Roosa! Se on taikakauha. Jos haluatte siirtyä paikasta toiseen, sano ensin paikka. Kosketa taikakauhalla lähtijöitä ja väännä kahvasta. Jos haluat siirtyä ajassa, sano ensin aika. Kosketa ja väännä kahvasta. Mahtavaa, Kapine. Kokeillaanko heti? Noin. Tuut sä mukaan? En tuu. Tuu nyt. Se toimi. Hyvää päivää, tammirouva.
Hyvää päivää. Kertoisitko, millaista täällä oli silloin, kun sinä olit ihan nuori? Ai, onko sinusta tehty puiden hyvä haltija? Voi kuinka mukavaa. No kyllä minä kerron mielelläni sinulle ja ystävillesi vanhoista ajoista. Niistä oppii niin paljon. Niin, silloin kauan sitten minä synnyin yhdestä pienestä tammenterosta. Silloin tämä paikka oli lehtomaista metsää. Odota. Meillähän on tämä taikakauha. Mennäänkö siihen aikaan, kun Tammirouva oli ihan nuori? Haluamme Tammirouvan nuoruuteen. Noin ja kääntö. Niin. Siinä minä synnyin. Mä en usko, että se on se sama Tammi. Mä kyllä uskon. Voi miten pieni. Aapo! Tänne päin! Tuolla! Tänne! Nopeasti! Voi älkää pelätty. Tuolla! Kun minä olin nuori, tämä metsä vilisi villikaureita ja muuta ristaa. Siksi täällä oli paljon metsästäjiä. Hyvä Aapo! Myöhemmin asutus levisi tänne. Pensaita raivattiin ja meitä puita alettiin hoitaa. Minäkin kasvoin hyvin, eikä minua siksi haluttu kaataa. Ensimmäiset nurmikot syntyivät siten, että lampaat söivät jatkuvasti heinää, pitäen sen lyhyenä. Ensimmäiset puistot olivat aatellisten puutarhoja. Niissä retkeiltiin, pelattiin pelejä ja ratsastettiin. Kun kaupungit kasvoivat, tarvitsi myös tavallinen kansa luonnonläheisiä virkistyspaikkoja. Niin alettiin rakentaa yleisiä puistoja kaupunkeihin, ikään kuin kaikkien kaupunkilaisten yhteisiksi puutarhoiksi. Onks mä lainata tuota kauhaa? Joo. Mutta nykyisin puistopuut eivät synny enää metsissä, vaan nuoret puut kasvavat aluksi taimitarhoissa. Sieltä ne siirretään sopivassa iässä kasvamaan puistoihin, katujen varsille ja puutarhoihin. Oi,
Oi, oli kovin hauskaa muistella teille elämääni, joka alkaakin jo olla iltapuolessa. Olenhan katsellut maailmaa tässä samassa paikassa jo yli 500 vuotta. Kiitos sinulle, Tammirouva. Tarinoitasi oli hauska kuunnella. Halataanko Tammirouvaa kiitokseksi? Joo. Oi, tuo halaus tuntuu todella mukavalta. Alatessanne tekin saatte meidän puiden voimaa. Siksi puita kannattaa halata. Mä syön vielä pienemmän noista lapsista. Ennen vanhaan keijut halasivat meitä tämän tästä. Mutta nyt ne ovat kadonneet. Toivottavasti te löydätte ne. Lähdetäänkö taimitarhalle katsomaan, miten niitä puita kasvatetaan? Haluamme taimitarhalle. Älkää yhtään pelätkö. Me vain tulimme katsomaan, että mistä ne puut oikein tulevat kaupunkeihin ja puistoihin. Ai jaha. Minä olen täti Vihreä, puistojen hyvä haltija. Ai jaha. Minä olen Liina. Toi Sanni on mun pikkusisko. Mennään katsomaan. No, mennään. Mennään. Niin, tässä meillä on nyt sitten näitä tämmöisiä pieniä taimia, ihan siemenestä vasta itäneitä. Tällaisia. Nämä on semmosia niinku vauvoja. Niin, ei mitään puuukkoja, vaan puuvauvoja. Näitä on suojeltava hyvin. Tästä on jo kerätty pois rikkaruohot. Sitten näille on annettava tarpeeksi vettä ja ravinteita ruuaksi. Niin, että ne kasvaa hyvin ja pysyy terveinä. Puutkin voivat sairastua. Ja
jopa kuolla. Ja nyt tuonne. Sanni, tänne. Lähetään! Sanni! Tänne! Nämä on 8-vuotiaita. Nämä on jo valmiita istutettavaksi kaupungin puistoon. Hei, mäkin on 8 vuotta. Niin mäkin. Ja mä. Joo, minä olen kasvattanut nämä. Sanni! Heti tänne! Mä näin peikon. Tämä on jo 10-vuotias. Tämä viedään tästä aivan kohta kaupunkiin puistoon istutettavaksi. Tästä aamulla vietiin yksi 15-vuotias sinne katupuuksi. Hyvä. Haluamme katupuun luokse. Mikä se sinulla on siinä? Taikakauha. Tää putos puusta. Anni. Kato vielä se puun suoruus. Oi. Pistä tonne kadulle päin, taivuta sitä. Joo, vielä vaan. Tuon verran vielä ehkä voi. Joo, se on siinä. Katos tota. Tämä se on. Minusta tuo puu näyttää vähän pelokkaalta, täti Vihreä. Luuletko, että sitä pelottaa, mutta uuteen paikkaan asumaan? Kysytään siltä itseltään. Kyllä minua vähän pelottaa, kun en tiedä mitä tuleman pitää. Osaisikohan tuo iso pyyhtään neuvoa minua? Katos, uusi puu. Kyllä mä oonkin vänannut juttuseuraa, mutta mitä jengi te muut ootte? Minä olen täti Vihreä ja nämä ovat minun kavereitani. Vai täti Vihreä? Sulla onkin aika oudot kuteet. Oot se joku hippi vai mikä ihme hämy? Minä olen puistojen hyvä haltija. No, sellaista onkin odotettu. Viittiks vähän tsekkaa, miten muakin on kohdeltu? Tohon sattui auton töytäsy ja kaverin runkoa raapas viime talvena lumiaura, hei. Voi kauheeta. Kuinka minun oikein
käyt täällä? Hei kuule, ei sun tarvitse pelätä. Äkkiä sä tähän juurrut. Tässä on ihan nastaa, katso kun autoi menee ja porukkaa lappaa ees takaisin. Tää on tosi hyvä mesta. Entäs noin haavat? Ota iisisti vaan. Onhan se kauhean homma tietty parannella näitä haavoja ja kolhuja. Mutta noi puutarorit kyllä jeesaa. Ne siistii nää haavat, niin sit on paljon helpompaa alkaa lykkää kuorta päälle. Eiköhän lähdetä hakemaan kasteluauto. Joo. Mut mä oon nähnyt, kun puita leikataan. Miltä se oikein tuntuu? Totta! Meitä katupuita joutuu joskus leikkaan, ettei oksat osuisi autoihin. Kuivat oksat vois pudota ihmisten päälle. Siksi nämä tyypit tulee välillä sahoisen kanssa leikkaa silleen taitavasti, että haavat paranee nopeasti. Ei se oo sen kummempaa kuin jos sä käyt parturissa. Mut jos meidän oksia revitään, niin se ei tunnu hyvältä. Ethän säkään tykkää, jos joku repii sua tukasta. Häh? Luulet sä varmasti, että mä pärjään? Kuule, kyllä. Siitä maajuurilla multaan kiinni. Ei sun kannata olla huolissaan, pikkupuu. Siinäs kuulit. Ja funtsi vähän, kuinka tärkeätä tehtävää sä teet tässä kadun varressa. Kuinka niin? No ekaks. Tähän ois tosi ankeen näköinen katu ilman meitä. Ois vaan pelkkää kiveä ja asfalttia. Ja mehän puhdistetaan tän kadun ilmaa. Voinko mä kastella tätä pikkusta puuta, kun sillä on kauhea jano? No kyllä se mulle sopii. Kiitos vedestä. Hei, mullakin on jano. Okei. Heitä maahan se. Hei kundi, nyt mulle riittää. Mä en pidä siitä, että noita roskia heitetään nurmelle. Tosta tyypistä mä muuten varoitan teitä. Sen nimi on Hälläväli Peikko. Se sotkee, repii ja rikkoo ja antaa huonoa esimerkkiä muille. Ja mitä yksi edellä, sitä muut perässä. Näittekö te äskenkin? Hei täti Vihreä ja Penny. Nyt hyvä haltijakin joutuu hommiin. Peikko on saatava kuriin. Sit kun ihmiset alkaa pitää huolta tästä kaupungista, niin tuolta Hälläväliltä lähtee voimat. Mulle ei kannata ruveta alkaa, hei. Noin. Siitä saat. Tosta noin. Ja
Vähän vielä. Noin. Eiköhän rupee riittämään ja tosta ja... Okei, täältä tulee. Ja tosta nyt. Ja tosta. Lähdsä pakoon vai? Hei, menkää perään ja ottakaa se kiinni. Lapset, nyt on pidettävä pää kylmänä. Puistot on pelastettava Hälläväliä Peikolta. Haluamme rantapuiston sinne, missä... Joo, sinne missä Kalle on. Mihin se Peikko hävisi? Tuonne päin. Tähti tuonne mäkiin. Mitä sä oikein teet? Et sä tajuu, että noi kokat kuuluu kaikille kaupunkilaisille. Ei niitä saa poimia. Ole hyvä. Minua et kiinni saa. Ruoaivo. Saadaanpas! Et varmaan! Minua et varmaan! Me saadaan sut yhdessä kiinni! Näitä puistoja ei Hälläväliä meininki tuhoa! Tytöt tänne suuntaan. Toimia vieskin mun mukaan. Me saadaan sut vielä kiinni!
Pidä kiinni, Vinski! Oletteko valmiit? Nyt! Haha! Anna mulle mun häntä takas. Jos sä et anna sitä häntää takas, niin mä räjäytän puiston. Ja sä peityt kuule sahanpuruihin. Niin. Ei! No! Ei! Saatiinpas sut! Ette saanut! Ette! Ihan rauhallisesti! Ei me haluta sulle mitään pahaa! Miksi oikein sotkettu? Sotkeminen on tosi tyhmää. Sotkeminen on kivaa! Miten niin kivaa? Onko susta rumea ja sotkunen kivaa? On! Eikö sä taju, että nämä puistot kuuluu kaikille meille? Puut on meidän ystäviä. Vanha tammirouvakin sanoi, että puita kandee halata. Ne antaa meille puhdasta hengitysilmaa, siksi niistä pitää välittää. Välittää ja välittää. Kukaan ei välitä minusta. Kiva Peikko. Kiva Peikko. Ai. Me voitais olla sun kavereita. No miten te voisitte mukaan olla mun kavereita? Sä oot aika jännä tyyppi. Sä oot tosi nopea juoksee ja hyvä kiipeilee puissa. Niin, mä oon hyvä kiipeilijä. Ja mä oon hyvä joukkuepeleissä. Anna mulle se häntä takaisin. Mut siivotaanko ekaksi tää puisto, niin täällä on kivempi leikki. Joo.